Näitä tämmöisiä ihmeellisiä tehosteita ihan vahingossa. En tiennyt sitäkään, että tässä on zoomi. Enkä löytäisi tarkoituksella, mutta aina vahingossa löytyy kaikkea. Mikä hajuakaan, mistä ne on tullut. Tää on kyllä vähän tylsä, nyt ei tule nää hienot värit esille ollenkaan. Pojat on pelaamassa jalkapalloa, niin nämä nyt haluaisi mennä sinne kanssa, mutta kun... eihän sinne kentälle saa mennä. Mä vähän käppäilen tässä nyt sitten. Meinattiin mennä tänään uimahalli, eihän sinne päässyt jonkun hitsi huiman takia. Huomenna uusi yritys sitten. Mitäs muuta? Käytiin mummolassa ja tein tuossa makaronilaatikkoa. Se on nyt uunissa valmistumassa ja kuvailtiin vähän äsken luona taidetta ja aini en muistunut ottaa sitä mun naamassa tehtyä kipsijuttua. Ja eipä tässä sitten kummempia. Nyt on siis lauantai. Huomenna tanssiharjoitukset ja... Tuolla ilmeisesti jotain jännää, kun koirat on noin innoissansa. Olisiko ollut oraava? Ei sinne mennä. Ootte siellä jumissa sitten. Mitä ihmeen romua täällä on? Ei kun olikin oksia. On siellä jotain metalle. Ei puuta sekin. Mitä lie majaa tehty sinne? On siellä jotain ollut. Kiinnostavaa. Siili ehkä. Mennään kuvaamaan vähän poikia tonne. Tälleen vähän kauempaa. Siellä se Nemo pelailee. Nino on maalissa. Kykäisimä. Koirat vetää yhteen suuntaan. Ja tässä on täällä aika vanha mänty. Iso kuin mikä. Aika hiljasta on peli. Nyt tulee kumaa. Ei ihan. Ei ihan vieläkään. Semmosta hiljasta syksyä. Mutta heipä heipä kaikille.